Mä oon oppinut Solidabiksella semmoista inhimillisyyttä ja ihmisyyttä. Tää on jotenkin niin semmoinen aito, ja täällä niinku kohdataan ihmiset ihmisinä. Eli mä oon Kaarina Välkki. Mä oon ollut Solidabiksella nyt 2 vuotta kohta, ja mä teen prosessikehitystä ja määrittelyä. No, se kiinnostaa ihan ekana, että IT-ala ja siis tietojärjestelmäkehityshän on niin kuin tulevaisuuden juttu. Siellä tapahtuu paljon tosi siistejä juttuja ja hienoa kehitystä, niin on kiva olla siinä skenessä. Ratkaisujen tekemiset ja uusien asioiden suunnittelu niin on tosi mielenkiintoista. Vaikka se työ on aika semmoista analyyttistä ja niin kuin tietokoneella tehtävää, niin silti se on loppujen lopuksi ihmistyö ja autetaan ihmisiin. Se on palkitsevaa. Täällä on mun mielestä kantavana asiana meidän toimitusjohtajana sanoa, että vastuu ja vapaus.